Eng V26 esittelyvideo lyhykäisyydessä. Eli löytyy tämmönen Fatbike E26-malli. Tässä on meillä turkoosissa värissään Step True-malli. Jos ajat pystytankoa, menee eri mittaisille kuskeille kyllä hienosti. Ja erittäin hyvä laatuvaikutelma on kyllä pyörässä. Että löytyy hydrauliset jarrut, löytyy eestä ja takka, ei ole vaijerilla, vaan on ihan litkut sisässä. Sitten irrotettavat akut löytyy tästä mallista. Värinäyttö. Aika selkeä käyttää. Sieltä löytyy erinäköisiä toimintaa, trippiä, matkamittaria, maksiminopeutta, keskinopeutta. Avustustason säätö on aika yksinkertainen. Täältä plussa ja miinusta. Hyvin käden ulottuvilla kun ajaa. Siitä löytyy sitten soittokello. Shimanon vaihteet löytyy tästä mallista. Ja sitten meillä on tää kaasukin. Vakionahan toi kaasu ei avusta kuin 6 kilometrin tunnissa, mutta tässä Engmen mallissa pystyy suoraan tuosta asetuksesta ohittaan niin nopeusrajoittimen kuin sitten kaasuavustuksen rajoituksenkin, eli se menee periaatteessa 45 kilometriä tunnissa tuolla pelkällä kaasullakin. Ja kaikkihan tietää, että se vaatii sitten tietyn tyyppiset rekisteröinnit ja vakuutukset, jotta se on tieliikennekelpoinen, mutta suinkin tämä on mahdollista. Sitten täällä löytyy lokaasuojat eestä ja takaa vakiovarusteena, myös etu- ja takavalot vakiovarusteena. Tarvii heti lähteä varustekaupalle. Sitten tuolla on erittäin hyvä paikka esimerkiksi tuommoiselle taittolukolle, mitä mekin myyään, niin tommosen saa helposti sitten siihen runkoon kiinni. Ja tosi hyvä ajotuntuma, tuossa toi vakapyörä. Tässä on vähän spesiaali tää takajoustus, se on suoraan tuossa penkissä. Mutta oikein mukava ajaa kyllä ja ajaa asiansa erittäin hyvin tuon joustuksen puolesta. Ja tehoaan tuossa moottorissa on paperilla 250 wattia. Jotain huhuja on, että kun rajoitukset poistaa, niin se antaisi 750 wattia, mutta varmuutta siitä ei ole kyllä. Että mutta tuntuu kyllä jotenkin tehokkaammalta kuin 250 wattia. Ei niin sanotusti neuvottele, kun lähdetään esimerkiksi ylämäkiä runttaamaan. Tuohon alle voi laittaa kysymyksiä tai muuta, niin jeesaillaan kyllä mielellään. Tämä on tällä hetkellä meidän myydyin sähköpyörä, niin kuluttajat kyllä tykkää. Kyllä mekin tykätään tästä. Tässä on erittäin hyvä hintalaatusuhe ja tätä on mukava myyä asiakkaille. Kiitoksia.